Morjesta, sehän on suuri leuka täällä. Ollut testiä, pukkaa, mallas, sepät, salted licorice, apricot, sour. Tää on candy sour. Tommonen hienon näköinen purkki. Ja tää on siis mallasseppien souri, ei kai siinä sen enempää. No, lakua ja suolaa ja aprikoosia varmaankin, ei tää tämmöstä kivaa. No, ei se mitään, maistellaan pois. Mallassepät on, se on ainakin täällä meillä päin Kymenlaaksossa sellainen panimo, mitä ei ole ihan hirveästi ollut saatavilla. Tää onkin tilattu pien webshopista tuossa, kun oli tammikuussa 24 aika hyviä alennuksia sinne, niin sieltähän se tuli ja pistetään lasi. Ja no, onpa paksu. Eihän tästä tuu täältä ulos. Nyt on tällainen, kun puhutaan vähän paksummasta kiisselistä, josta oikein puristaa, niin se tulee sieltä. Itse asiassa tässä voi olla kuulkaapa semmonen homma, että oiskohan se pikkasen päässyt jäätymään tuossa pihalla, kun se oli. Tuoksu on ainakin hyvä, mutta nyt tehdään sellainen homma, että se saa ihan vähän aikaa sulaa. Tää on jäässä tää kali. Tää on siinä mielessä aika erilainen candy sour. Tää maistuu oluelle. Tää on hyvin voimakkaasti sour. Tai itse asiassa joo, ei ehkä. Niin, sanotaan, että enemmän semmonen niin kuin voimakkaammin tommonen lakumeininki, ehkä joku hedelmäkärki, mutta myös souri vähän siellä taustalla. Mutta siis semmoinen tietyn tyyppinen reilu souri vivahde on, mutta sitten myöskin se olutkärki, joka on vähän harvinaisempaa, sillä monet tämmöiset rajut sourit ei muistuta juuri ollenkaan olutta, mutta tässä on kyllä se maltainen kärki mukana. Hyvä makeus, hyvä tommonen salmiakki. Salmiakki-lakumeininki. Onko se nyt sitten salmiakki vai laku? Tässä on kyllä tämmöisiä salmiakki-kuvioita, mutta vähän sinne päin molempia. Ja on kyllä mukavahko. No joo, tuossa lukeekin, että makeutta on aika hyvin tuossa mukana. Mitähän tähän nyt sitten sanoisi? Jokunen erilainen laku tai salmiakki, souri jollain hedelmällä on tullut hörsyttyä, niin ei tähän nyt oikeastaan. Ei tämä nyt ole mitenkään sellainen niin kuin poikkeuksellisen paljon parempi tai ei yhtään huonompi. Hyvä tämä on. Ihan mukava juotava kyllä. Tässä on kyllä, tässä toimii piristävänä tekijä se, että tämä myöskin muistuttaa ihan olutta. Se maltainen vivahde. Minkälaista mallasta tässä on? Ohraa, kauraa ja vehnää. Tässä on ne kaikki setit. Kirpeämpi saisi olla, enemmän sit sourikärkeä vielä. Muuten toimii hyvin. No, laitetaan semmonen varovainen 7.30. Tää ei nyt oikein, niinku, vaikka tää on tosi hyvä ja laadukkaan olo, niin tää ei oikein luirase, koska pitäisi olla sourimpi, enemmän souri, enemmän hapan. Kyllä tässä tulee se juttu, mutta se on tosi vaisu. Muuten toimii. Hyvää tasasta makua, mutta enemmän sourempi siis on. No, se oli semmoinen video. Katsellaan taas ensi videon merkeissä, kiva kun vilkaisit tämän. Moi.